pistää, kun on eka kerta kännissä. No ehkä elämässä tarvitsee joskus selitellä itselleen ja eritellä mielessä, miksi kuviot on pielessä, kun sitä tuskin edes voi aavistaa unissa hukassa ja kenelle annetaan ja miten laukkamaisesti onnellaan täällä jaetaan. Se vituttaa isässä, vaikka kantapaikasta kannetaan, ulos asti rauhoittumaan, kun hakemalla syitä haetaan. Se luoti tuli ovi aukosta, oi ja vasta autosta. Otti kitarasta kimmokkeen ja osui portsaria ohjeeseen. Ja vaikka Alpan ryhmissä oli virkavalta paikalla ja koko kylä saapui saroksiin, kun tekijät kun tiedettiin, ei löydetty pois. Pelkkä nämisellä pelkki saanko tällä vuorin reikiä. Ja bussi pysähtyy kylmissä, se tyttöystävä kassi kädessään. En tiedä yritinkö ollenkaan edes paina jarrupoljinta, vai unohdinko jarruttaa siinä sojaisessa tarpeessa. Mä olen pahoillani kaikesta, mut turha pahalla on muistella. Vastaan tulijoiden kaistalla on vittumaista luistella, kun sitä tuskin edes voi aavistaa unissaan, kuka saa ja kenelle annetaan. Ja miten raukkamaisesti onnellaan täällä jaetaan. Se vituttaa isässä, vaikka kantapaikasta kannetaan. Ulos asti rauhoittumaan, kun hakemalla syitä haetaan. Mut mitä älä tunnusta, älä kerro edes vauvasta. Kuka kuitenkaan ei ymmärrä, mitä koetu on yhdessä. Minä koitin lupa koskittaa jostain vähän kauempaa. Jos siitä perilleen muuten saa, sen tuuli sulle kuljettaa.